Mikäs toi on? Näin. Oikeastaan tämä on mun kotiini. Ja täällä mä oon pelannut mun 2 kaverin kanssa. On tätä rakennettu. Täällä moottorit yhtä aika. Generaattorit yhtä ollaan tarkkoja. Täällä sammuttamassa ne. Ei ne tol. Hetkonen. Mistä toi ääni kuuluu? Niinku suoraan yläpuolelle. No, tämä on mun huone. Tää on tuossa ikkunasta, josta näkee Lepan kodille. Nyt rakentaa tuohon noin. Itselläni on tällä hetkellä sellainen silleen poliisiarmorilla ja alisäkillä. Ja mulla on Timberwolfi. Ihan mahtava astusnipu. Tuo on kyllä ärsyttää. En tiedä minkä takia mä vieläkin kannan mukana niitä lamppu. Herranen aika, mikä täällä oikein jytää? Sitä on varmaan tulee, mikä täällä oikein jytää. Saman tien on sykkua. Näin paljon tänään ruokaa. Ei eriä. No. Mennäpäs. No, yritetään käyttää esittely ilman. No, tässä on mun varastohuone. Mulla on täällä kaikki kamaa. Me ollaan rakennettu tämä tänne, mikä vuoro tämä on, kartta. Ei onkaan. 102 puuta. Näytetään kaverin mielestä pyhää puuta. Tai mitä vaan enemmän. Ja täältä me varastetaan useita videoita, koska no, mä ite ainakin tykkään tästä pelistä. Tää on hyvä peli. No, on hieman kopioon Minesta, mutta ei liian pahasti. Sitä pystyy pelaamaan. Mua aika ärsyttävää. Mulla on mulla on aika paljon energiaa, pakko sanoa. Oon käyttänyt staminan täysin, heitä ei kulu juuri yhtään. On tullut pelattua paljon. Ajatellaan, ei tiedä jos omassa kodissaan minne oikein on laitettu jotakin. Että on mun alakerta. Tää on mun alakerta, eli mun varastoa. Tässä kovassa kovimpana. No vois käy seuraavaksi tuon Lepan kodit, no on se sitten jäänyt. Elikkä tässä on meidän kasvihuone. Mä haluttu, että niinkö noilla aurinkoa tulee, en tiedä miksi. Se näyttää siistiltä, kun katsoo sivulta päin omasta mielestäni. Aamulla arkannut. Noin. Tuolla moottori alkaa jo ärsyttämään. Siis on täällä.
tämä on? Onks tää vitsi vai? Onks tää vitsi? Mun lamput on sähkömoottoreita. Nyt lähti mulla loogisuus. Nyt lähti loogisuus. Nyt lähti loogisuus. Mitä järkeä? Sähkömoottori. Lamppuja. Oh. Karse ajatus. Näitä on meidän talossa kuinka monta. Kaikki pitää sammuttaa. Ei jaksa tämmöliin. Älä mä sanoin, että tuossa seinässä näitä sitä saa. Vai ei oo todellista. Tuokin vielä. En tiedä, minkä ihmeen takia mä oon laittanut näitä tänne. Mä en oo vaan laittanut ääniä niin tarkasti kovalle. Nyt ei alkaa kuulostaa puolin videota. Tuolla loistaa jokin. Mutta mä ite kuvailin tähän yksin, joten mä ite keksin juuri mitään sanoa. Katsokaa nyt. Tuolla on tuo meidän kaupunki. Katsokaa nyt tuota tähtäitä. Lähtisikö nouskouppi? Tähtä. Ai osuun. Voitais niputtaa nuo kaukaiset zombit pois. Bang! Bang! Peliäänettä kyllä aika kovalla. Volume. Kuten näkyy, täällä on tuo kaupunki. Tällä itellä. Sitten tuolta saa sen pahvinukemissoni, niin kyllä se mies varmaankin noilla selvittämissä me ollaan. Ja me haetaan tänne hyvin taidokkaita Unturnedin pelaajia. Te voitte lähettää mulle pikaviestiä. Joten se on Kotser tältä kertaa. Se on moro. Oh ja, osista loppu pausi.